tasan. Ja yhden kerran nämä joukkue on ottelunsa vieraissa hävinnyt. Näin matsi sitten käyntiin ja klubi tuohon ensimmäiseen pyöritykseen pääsee ja saa sillä pari maalia tämän kauden liigassa. Ja sinne tulee etutolpalle Hauhia pienempänä miehenä kuitenkin ensimmäisenä tuohon palloon. Ja sitten lahtelaisten purku. Sala vain puskee pallon selville vesille ja sinne kirmaa perään. Katsokaa tuota Ristola haastaa hyvin kolemaista. Ja pääseekö vielä tilanteen? Pääsee! Ja lentää ja Örlund torjuntaan. Ristola jälleen hyvässä tilanteessa. Tässä vielä Ristola haastaa. Hyvin haistaa tuon tilanteen. Ja sitten lähtee tulinen kuti. Ja Örlund heittäytyen tuohon palloon. Ja erinomainen torjunta siitä näin HJK:n kokeneelta kassarilta. Yllättäen antaa miehelle tilaa. Alves se pyytää. Pelivälinettä saa sen. Nousee haastaa. Ja menetään nurmipintaan. Ja lahtelaisvapari hyvästä paikasta. Mänkkäri Joenmäki pallon takana yhdessä Toivomäen kanssa. Ja sitten lahtelaisvapari. Siitä se lähtee ja lähteekin vaarallisesti ja Örlund nyrkkelee pallon ylipäädyn. Klubillahan yksi kulma ensimmäisen 10 minuutin aikana on ollut. Ja nyt kun kellossa tuolla 30 minuuttia, niin hyvä lahtelaisvaparia Örlundilta ja toinen erinomainen torjunta tähän otteluun. Ja kierteisenä kohden maalia se tulee ja siihen jälleen kerran Mikko Hauhia ensimmäisenä palloon. Kovaa kamppailua Paananen, Geela näppärä harhautus. Ja sitten hieno syöttö, Ristola jälleen painaa perään ja Kolehmaisella on kiire. Ja Ristola haastaa, tällä kertaa tullaan oikealta ja takaa tuli siihen Brilon Shala, jota syötöllä haetaan. Hauhia ja upea pusku, mutta painuu hiuksen hienosti ohi kaverimalleen. Ristola irti on tuossa Kolehmaisa vastaan. Ristola kärkkyy puolessa kentässä, saa pallon kääntää. Siellä on kaksi pelaajaa, jota mies voi hakea, hän hakee takatolpalle syöksyvä. Mikko Hauhia ja piskuinen laitapakki on noussut sinne ja tulee terhakkaasti tuohon palloon. Tullaan oikealta, Tanaka hakee palloa, hakee sinne boksin sisään. Yltää palloon, Tseneli tuohon irtopalloon, pääsee ensimmäinen kiinni, kääntää itselleen. Ja kikkailee sinne vastaan, kerkkäinen Tseneli kääntää takavulvalle. Ja sieltä kun lähtee veto, ei osu askelmerkit kohdalle, Hauhian jalasta. Oi, pallo menee maalin katolle, kun Hatsan Sorsa, Ristola pikkuneppejä siitä. Sitten taaksepäin Geela pallo haltuun ja hänet vedetään kumon jälleen. Hyvä lahtelaistilaisuus. Saa nähdä kumpi kaksikosta tällä kertaa tuon viuhuvan kunin kaverin maalia kohden lähettää. Muuri valmiina ja siitä lähtee Toivomäki. Ja tällä kertaa matala kuti, joka kuitenkin suoraan Örlundin syliin. Moreen. Ja se on Schüller alimpana miehenä ja siitä lohkeasti Geela karvaamaan ja vaikeuksia on. Ja sitten ensimmäinen jakso on päätöksessään. Se kierroksella Helsingin IFK poistui 2-0 tappion myötä kotiin. Toinen antaa lahtelaisen Sikermässä. Kertoo sen jälkeen Mikko Hauhia. Nyt Länsitalon pitkä heitto. Se menee aukalle. Ja siellä on Ristola irtopalloa kärkymässään. Ei kuitenkaan pallo saa altuunsa. Siellä jatkuu ja vaarallinen kuti. Örlundin näppeihin se kuitenkin menee. Tanaka. Ja Tanaka kääntää sinne näppärästi oikean kaistaan. Ja kovaa kilpajuoksua, että tulee tuohon tilanteeseen. Sorsa päätyä kohden. Kääntää vaarallisesti. Ja se tulee lahtelaismaalin eteen. Ja siellä ei ole hetkeen. Selvinä kuka tuon homman hän selvii toisen jakson alkuun. Niin kuin niin usean otteeseen tämä kadon liikassa. Jälleen Tanaka. Ja häntä vastassa on Joenmäki. Ja ei mitään. Homma jatkuu. Vaihtoäiti on edessä, että eikö siinä nyt jo ollut jotain. Katsokaapa tuota. Siinä mennään miehissä. Ja Toni Kolehmainen taidetaan ottaa pois ja hänen tilalleen. Taitaapa tulla sitten. Katsotaanpa, kun se tulee Musi. Hän sen kentälle tulee nyt kuitenkin. Havenaar nousee, mutta tilanne puhalletaan poikki. Illassa soinut. Niin pelaajat lopettavat pelaamisen. Korkea pallo, Havenaar rinnalla alas vastassaan Hauhia. Jalkojen välissä pallo menee. Asetelmia siellä otettiin ja haettiin. Ja sitten tuo Hauhian heitto. Ja se siihen pääsee väliin ja saman tien Musi, mutta pallo on Toivomäki ja sieltä matalaan siihen kurottaa Shala. Ei vain yllä tuohon palloon. Joutuisi tällä kertaa antamaan maalivahti kovaan vastatuuleen. Ja se on aina sitten onnen kauppaa, mihinkä tuo lahtelaisvapaa potku hyvästä paikasta. Ja jälleen tuo kaksikko Toivomäki vetää. Ja katsokapa jälleen, kun maalin edessä on torjuntatöissä, se on Daniel Örlund. Pelureita, eli HJK hakee illan toista vaihtoa. Piiponen kentälle puolustukseen ja tuo Länsitalokohden klubin päättyä. Ja vetopaikoille mies on murtautumassa. Lagerblom ja pieni siirto Länsitalo. Örlund jälleen siellä kamppailussa. Ja sitten siitä, mitä mä siitä sitten seuraa. Katsokapa tuota tilannetta vielä uudelleen. Sinne painetaan. Örlund ei oikein tiedä mistä mies tulisi tilanteeseen. Ja sitten katsokaa tuota näin. Jalalla pallo pelataan ja Örlund kaappaa sen hyppysiinsä. Pakko seisoa ja sitten kun tulee pieni siirto ja siitä lähtee kuti. Ja kulmalle mennään. Klubi selvittää tuon tilanteen, mutta katsokaa tuota miesmäärää. Siitä lähtee kova veto ja siinä se ei se nyt niin kamalan kaukana ole hei.
ei. Kovaa, kovaa, kuti sitä lähtee ja siitä se menee hitusen yli maalista. Huh, mitä paikkoja ja lyhyenä se annetaan. Paanari hienosti pelataan. Ja sitten kutia. Ja tuleeko siitä se maali? Ei tule vaan. Klubi selvittää hauhia vielä irtopalloon. Ja jälleen vedetään mies ketoon. Ja taas kaivetaan korttia taskusta. Pana pitkä maalivahti. Syvässä kyykyssä nyt kuti. Painuu yli kaveri maalista pelaajaansa. Kentälle tulee. No katsotaan sitten, kuka sinne tulee, kun on ottelaistilanne siellä takatolpalla. Ja siellä on Rilon Sala tilanteessa palloa tavoittelemassa. Takatolpalla tuo keskitys tulee ja Sala on siellä puskemassa. Mutta ei saa painettua tuota palloa kohden kaverimaalia. Jälleen hyvä lahtelaistilanne, kuitenkin nähdään helsinkiläis päädyssä. Terä lahtelaishyökkäyksestä, mutta nyt on yllättävän paljon tilaa Geelalla edetä. Geela, Lagerblom, Alves! Alves! Ai, Erlund pelastaa klubin maalin! Tuossa, tässä se tulee, katsokaa, Lagerblom, Alves! Ja Alves vie pallon sivuun ja Erlund, se jää. Klubin kassarinne näppeihin ja vielä uusintana Alves, pieni siirto sivuun ja ai, kun kurottaa juuri pallon ja vielä Alves on saada irtopallon mukaansa. Se, kun jälleen tulee keskitystä luukulle ja takanulle se menee Lagerblom ja kutia siitä ja katolle menee. Ikeasta asennosta hyvä keskitys, Powerpekalle pallo tulee Lagerblom ja siitä lähtee ja Lampi blokkaa. Ossa. Ja hän näyttää mitä seuraa Tanaka. Ja pääsikö kääntämään pallon omilleen? Pääsee, paha kuti tulee, mutta se leijailee yli ohi. Tossa, että mies on erinomainen rakentelija keskikentällä, pystyy hienosti tekemään peliä. Tälläkin kertaa tiputtaa siihen ja viuhuva veto, joka ei nyt niin kamalan paljon. Jussi Länsitalo, joka räiskyi, loisti, säkenöi ja kipunoi edellisessä kamppailussa. On viimeisessä tämän ottelun tilanteessa ja se päättyy siihen, että tuomarin pilli soi. Dennis Antamo päättää tämän matsin, joka päättyy 0-0 pistejakoon.